No niin, ja sitten tehdään tämmöiset lappilaiset kampanisut. Ja meillähän on tässä taikinakulhossa on jauhoja kilon verran, 3 kuppia sokeria ja puoli kiloa jotakin halpaa margariinia. Ei välillä, voita ei tarvi missään nimessä, eli tää on täysin laktoositon juttu, koska tähän tulee vaan sitten nesteeksi vettä. Ja sitten kun on kaikki vaivattu tällä Hellavaran sahamuhaksi, että täällä on margariinijauho ja sokerit sekaisin ja vasta lisäsin tähän sitten vähän leivijauhetta ja soodaa. Niin nyt sitten tässä ei ole enää mitään muuta kuin pikaisesti sekoitetaan nesteet tänne sekaan. Ja tästä tämä salaisuus on, että se pitää olla etikkaa ja kylmää vettä. Panis 1 ja vaikka puolikas noin aluksi, koska tämä pitää tosi nopeasti tehdä. Tämä ei saa tulla liian löysäksi. Mitä paksumpi taikina, sen parempi. Taisi tulla vähän reippaasti. Noin, se on siinä. Tämä taikina on tässä näin. Ja niin kuin näette, se saa jäädä vähän tämmöiseksi löysäköksi. Näin. Ja tämä oli tässä näin. Poka mikkä muuta kuin leipomaan 300 asteessa uunissa pikaisesti. Niin kuin noita kampanisun näköisiä. Kyllä nyt kaikki tietää mikä on kampanisu. Joka ei tiedä, niin katsokot netistä. Ciao.